menee, kumpi pitää. Peli päättyi komeasti 0-5. Mitkä on tunnelmat, Kirill-Krapalens? No ihan hyvät tunnelmat. Tietysti 5-0 voitto. Peli pysyi omasta mielestä aika hyvin kasas. Oli pieni puolella, puhuttiin muutamista asioista, sit niihinkin vähän parannettiin. Niin. Ihan jees fiilis. Mitä Toppe, mikä fiilis sulla jäi? No se viime pelin jälkeen jäi aika paljon parannettavaa, niin kyllä tämä ihan hyvältä tuntuu, kun onnistui oikein kunnolla. Oh. Sitten oli Topias upea peli itseltä, siis palkittiin joukkueen parhaana. Miltä oma peli tuntui? No, jos siinä viime pelissä taas oli vähän semmoinen väsyneen asenteella ja ei ihan niin keskittynyt, nyt oli sit kahden kerran paremmin ja oikein kunnolla. Rapala, sä pääsit nyt pelaamaan ensimmäistä kertaa tällä kaudella koko peliin. Miltä se tuntui? No tosta kai tosi hyvä, kun pääsi avaukseen. Ja... Mutta ehkä vähän jäi, kun eka 90, niin kuitenkin se tuntuu aina sit aika raskaalta. Tästä on ainakin hyvä jatkaa, sanotaan näin.